itselle tämä on ollut semmoinen juttu, että mä toivon, että mä voin kertoa vaikka omille skideille, jos ne painiskelee näiden valintajuttujen, niin kuin urapolku-valintajuttuja. Mä olin ainakin ihan pihalla, mua harmitti, mulla oli vähän paha mieli, että mä en oikein löydä. Tuntui, että kaikki muut löytää, mä en löydä, mun kaikki kiinnostaa, mutta mikä ei tarpeeksi. Niin. Kaikesta vähän tajuu, mutta mistään ei tarpeeksi. Joo. Ja sit mä menin kertaamaan, ja sit se kertiksis äijät sanoi mulle, että hei, no miksi sä haet tänne hommia, että niinku, miksi sä pyrit kadikseen, että homma toimii. Sitten mä oon silleen, että no, että faija on kapiainen, niin. Että mua ei, niinku, mä en ikinä nähnyt itteeni sit niinku siinä ihan maailmassa, mutta sitten mä oon, no tottahan, kyllähän tämä homma toimii ja itse asiassa kyllä Intis oli ihan kivaa ja itse asiassa tähän tulee ruokapöytään ja vaatteet päälle ja tämähän on niinku silleen helppoa ja hauskaa, niin miksei? Sitten mä näen sut vähän sellaisessa niinku flipperipelissä, niin. missä on ne mailat, niin. Sitten joku aina lyö silleen, niin sit Rantala yhtäkkiä kimpoilee johonkin, niin, nyt mä oonkin kadiksessa. Niin, no näin sit kävi. No sit sinne niin ja kyllä mä sitten tajusin aika nopeasti, kun mä menin sinne, että ei saakeli. Että ei. Mikä siinä tökki? Mä voin sanoa ihan suoraan, että se alkoi ihan ensimmäisen päivänä, että kun sinne meni kun pääsykokeisiin ilmoittautuessa. Mä menin sinne, mä olin siviilihenkilö ja mä olin tietysti niinku ollut jo useamman vuoden reservissä, että mä en ollut ihan niinku, ehkä ihan niin nappula. Noin tietysti mikään vanhakaan, mutta mielestäni kuitenkin jo hieman kokeneempi kuin tämä juuri varusmiespalveluksessa päättänyt henkilö, joka on tullut suoraan kadettikouluun. Ja on tietysti just siinä, siinä putkessa tavallaan. Jep. Ja mä tuun siihen konverset jalassa ja menen erittäin särmästi sinne aulaan ja ilmoitan pöydän päässä istuvalle päivystäjälle, että olen Rantala ja tulin kokeisiin. Ja sitten sanoi mulle, kantapäät yhteen. Sitten mä katsoin niitä mun konversia, mitä vitun järkeä siinä on, että mä en ole edes vielä mikään, niin mä en ole palvellut. Mä oon tässä siviilihenkilönä, niin minkä helvetin takia mä napsuttelisin jotain jumalauta konverseja tässä yhteen. Tää on mun mielestä naurettavaa. Mutta en sanonut tietenkään tätä, mutta ajattelin näin. Joo. Ja tämän ajattelun kanssa tulin törmäämään vielä aika monta kertaa siinä. Ja mutta ei siis, mulla ei ole pahaa sanottavaa siis silleen, että mä dikkasin kyllä siellä olla ja tein niin kuin ihan asiallisesti hommia ja siellä oli tosi kivaa jengiä ja mä monesti sanoinkin mun niinku taiteilija- ja hippikavereille, että älkää dissatko, että ei ole mitään, älkää luulko mitään niinku natseiksi niitä, että siellä on niinku super hyvää jengiä. Joo, ja älykästä jengiä myös. Pitää olla, ei se voi olla, jos ei niinku pärjää niinku kuupankaan. Että niinku, ja sitten kuitenkin myös niinku silleen hyvällä tavalla myös niinku oli sillain normaalia porukkaa niinku muualtakin kuin pääkaupunkiseudulta, myös niinku maaseutuolosuhteista olevia ihmisiä, monenlaisia. Joo. Silloin oli eka nainenkin. Mä olin sillä kurssilla, minne tuli ensimmäinen nainen, Titta Lindqvist. Eli ollaan 90-luvun... 96, joo. Ja niin mä olin 22. No sit se vuosi... On tuo huikea, niin nyt sä oot vasta 22. Niin, kaikki oikein sinkoiltu. Niin. Sori, mä kerron niin monisanaisesti. Tämä on erittäin mielenkiintoista. No, mutta sit siellä niinku mä niinku älysin kyllä sit siinä niinku talveen mennessä, että tää ei kyllä ole nyt järkevää, että mä oon täällä, että mä tuun... Että kumpikaan ei ole tyytyväinen, ei puolustusvoimat eikä minä, jos mä täällä niinku vietän niinku 4 vuotta ensin niinku opiskelemassa ja sitten on ammatissa, joka mä en kuitenkaan halua tehdä. Niin. Että ei tää kannata. Et nyt mun pitää niinku skarpata, mutta siinä oli se hyvä, että kun mä olin sieltä, että kun se ensimmäinen alkuvaihe silloin siellä Santahaminassa oli niin, että siellä ollaan vähän niin kuin alokaskaudella, että sieltä ei lähetä niinku noin vaan koko aika mihinkään, vaan siellä ollaan vähän niin kuin kiinni. Se oli tosi hyvä, siellä liikuttiin paljon, aamulenkit, särmäaikataulutus, teki hyvää. Sitten mun tupakaveriksi sattui tuleva Hornet-kuski, lentäjä. Ja se harrasti Ville sellaista kirjoittelua iltaisin. Se kirjoitti niinku semmosia veijaritarinoita, novelleja ja mä olin ihan, että vau. Sitten mä luin niitä, mä olin, että ei vitsi, nämä on tosi hyvin. Semmosia vähän niinku Arto Paasilinna henkisiä. Joo, mä oon Paasilinna lukenut paljon lapsena. No sit ymmärrät niinku hänen innoituksensa ja niin. Sitten mä olin, että ei vitsi, että pitäisi kirjoitella, mäkin voisin vähän kirjoitella. Ja sitten siellä oli aikaa. Ja sitten siellä oli kadettikunnan lehti Kalpa, niin sitten mä kirjoitin sinne jotain juttuja sinne Kalpaan. Sitten mä tämähän on hauskaa, että tätä voisi tehdä. Ja sitten mä sillä pohjalla, sillä rytmillä kaivoin just sen sun mainitseman merkkien kielen ja TV-uutiset hyvältä. Ja sitten mä rupesin lukea sille oikeasti, että mä kävin aamulla veivaan lenkin. Mä erosin kadiksesta. Joo. Olin iloinen, koska kirjoitin erokirjaa ja sain siihen allekirjoituksen kenraalilta ja luki, että hyväksyn pahoitellen, niin mulle jäi hyvä mieli, koska sekin ajatteli, että vaikka välillä Rantala ehkä perseestä onkin ollut, niin kuitenkin ihan niin kuin... Eli nyt sä sit löysit sellaisen, että tää mua niin kuin aidosti oikeasti kiinnostaa. Kyllä.
Eli nyt ollaan vuodessa sitten 97. 97 ja sitten mä pyrin sinne Tampereelle. Tämä on helvetin mielenkiintoista. Me ollaan oltu samoissa pääsykokeissa. Olet ollut samassa päässä? Joo. Koska mä oon päässyt lukiosta 97. Ja mä olisin varmaan ollut siitä, olisiko mä ollut 98 puolella ehkä se. Mutta tiedätkö mitä sun olisi pitänyt tehdä? No. Tai no ei sun olisi pitänyt tietenkään, nythän kaikki on hyvin, mutta, mutta se Tampere oli vaikeampi päästä kuin Jyväskylä. Joo. Jyväskylässä oli semmoinen, enempi semmoinen... Niin, totta. Semmoinen niinku... Toki en koskaan edes mennyt sinne pääsykokeisiin, kun en mä sit kuitenkaan jotenkin... Mä en tiedä miksi, mutta ei mua niinku, vaikka mua se ala kiinnosti, niin mä en jotenkin... Ehkä se oli se elämänvaihe siinä. Niin, ja sitten toisaalta... Vähän liian innokas nuori mies ja vähän liian paljon kiinnostaa kaikkea. Ei pysty keskittymään. Joo. Ja siis niinhän se meni mulla, että mä luin niihin, kokeisiin. Niin. Mä tiesin, niin 3 kirjalla, tai siis samoin kirjapaketilla pystyi hyvin pärjäämään niin kuin 3 kokeessa. Oli Helsingin viestintä, Jyväskylän journalistiikka ja Tampereen tiedotus. Mutta kyllä täytyy niinku Riku Rantala, mun täytyy sanoa, että sähän oot niinku oman elämän Forrest Gump. Niin varmaan. Tiedätkö, kun se äijä istuu siinä puiston penkillä ja sit se niinku, milloin se on ollut, niinku, se on ollut joka tilanteessa, koska nyt me ollaan niinku vasta, sä oot 23 tai jotain, kun sä menet opiskelemaan journalistiikkaa. Jep.